Steve Ikkunolokki, osa 8. Kerroin edellisessä videossa, että Askon terkut jäi, joten tässä on terkut Steveltä. Moikka Asko, säkin olit aivan oikeassa. Mä maistoin punaviinimarjan. Steve halusi lähettää terkut myös Danielille. Moikka Daniel, kiitos kun katsot mun videoita ja tykkäät niistä. Päätimme antaa Stevelle 3 uutta ruokaa. Porkkana, kurkkua sekä mustikkaa. Arvaatko, mistä Steve tykkää ja mistä ei? Eka 3 oikein arvannutta saa terkut Steveltä.